Telavera on Otaniemen koneteekkarien killan omistama neuvostoliittolainen DT-75B-mallinen telaketjulla varustettu suotraktori. DT-75B ei ole varsinainen taisteluajoneuvo. Tätä voi korkeintaan käyttää sähköteekkarien hätistelemiseen. Kävimme Otaniemessä suorittamassa pienen koeajon tällä sympaattisen näköisellä työkoneella. Esitellään vähän Telaveran historiaa ja tekniikkaa ja myös ihmetellään, mihin ihmeessä teekkarit tarvitsevat telatraktoria. Tämän videon yhteistyökumppanina toimii Valostore. Valostore sponsoroi syksyllä minun pojalle parit fikkarit varusmiespalvelusta varten. Kävin ne itse tietenkin testaamassa ja iski pienimuotoinen varustekateus. Nyt sitten itsellekin hommasin Lumoniten kompas-otsavalon ja suosittelen samaa muillekin. Valostore tarjoaa koodilla SSH10 10% alennuksen verkkokaupassaan. Etu on voimassa 30. kesäkuuta 2025 saakka. www.valostore.fi. Tämä video on tehty yhteistyössä Aalto-yliopiston koneinsinöörikillan kanssa. Neuvostoliitolla oli pitkät perinteet valmistaa telaketjuvetoisia työkoneita siviili- ja sotilaskäyttöön. Tämä Telaveran mallinimi DT-75B tulee karkeasti käännettynä sanoista dieseltraktori, 75 hevosvoimaa, suo. Armeija käytössä telatraktoreilla oli toisen maailmansodan aikana ja kylmän sodan alkupuolella iso rooli tykistön vetäjänä, mutta nykyään korkeintaan pioneerien työkoneena. Aikaisemmin koeajettu ATS oli suunniteltu puhtaasti vetäjäksi. Isoin ero oli, että siitä puuttuu maataloustöissä tarvittava voiman ulosotto ja nostolaite. DT-75 telatraktorin perusmallin valmistus alkoi 1960-luvun alussa Volgogradissa. Se oli tarkoitettu yleiskäyttöiseksi työkoneeksi. Ulkoisesti se muistutti varhaisempaa DT-54-traktoria. Näkyvin muutos oli paranneltu ohjaamo, joka oli varustettu tuulettimella, lämmittimellä, säädettävällä kuljettajan istuimella ja tuulilasin pyyhkimillä. Kevyempi, mutta samalla tehokkaampi dieselmoottori tarjosi enemmän vääntöä. DT-75-valtteja olivat mekaaninen yksinkertaisuus, tehokkuus, huollettavuus ja edullinen hankintahinta. Erityisesti 3 pistenostolaitetta kehuttiin tehokkaaksi ja voiman ulosotto mahdollisti järeiden työkoneiden pyörittämisen. Telaston rakenne mahdollisti hyvän pidon ja vetokyvyn. Monikäyttöistä telatraktoria valmistettiin reilun 50 vuoden aikana yli 2,5 miljoonaa kappaletta. Neuvostoliitolla oli varhaisemman malliston vientiponnisteluja Suomeen jo 1939, mutta silloin maahantuonti pysähtyi rajamuodollisuuksiin.
Suomen maatalous koneistui nopeasti 60-luvulla ja bilateraalikaupan myötä Suomeen alettiin tuomaan Neuvostoliitosta enenevissä määrin myös maatalouskoneita. Vapo eli valtion polttoainetoimisto hankki tällaisia telatraktoreita nimenomaan turvesuotyömaille. Tämä kyseinen DT75B-malli on suunniteltu suotraktoriksi. Erikoisvarusteisiin kuuluu neliportainen alennusvaihteisto ja leveämmät telat. Rakenne mahdollistaa kulkemisen entistäkin upottavammassa maastossa ja järeämpien äästyskoneiden vetämisen. Vetämisessä ei ole kyse pelkästä moottoritehosta, vaan myös pidosta. Leveät telat eivät ihan heti rupea sutimaan. Osaan suotraktoreita asennettiin turvavarusteeksi melko utera kattoluukku. Kyselin ajoneuvon käytöstä, niin turvealan yrittäjä kertoi omia käyttökokemuksiaan. Telakoneen etuna on suuren pinta-alan kautta pieni pintapaine ja hyvä vetoteho ilman luistoa. Haittana yleinen kömpelöys ja tarinan ja metallin kautta huonompi ergonomia. Tämän mallin erikoinen jousitettu kantopyörärakenne tasaa kulkua kynnöspeltoa muokattaessa. Minulla on maanviljelyskäytössä normaalia pyörätraktoreita. Tämä DT75B on ollut lähinnä pellonmuokkauksessa äkeen vetäjänä sekä tientakohommissa maansiirtokärryn edessä. Nämä telakoneet olivat Suomen turvetuotannon alkuvaiheessa käytössä, mutta silloinkin järeämpi T100 oli parempi työkalu kuin tämä DT75B. Myöhemmin markkinoille tulleet paripyörillä varustetut nelivetotraktorit syrjäyttivät nämä lähes kokonaan. Hyötyisen nähden telakoneessa on enemmän huollon tarvetta ja kalliit kuluvat telat. Telavera käynnistyi rapsakassa -15 celsiusasteen pakkasessa ongelmitta, kuten neuvostovehkeältä voi edellyttääkin. Mutta osaamista se vaati. Dieselmoottori piti esilämmittää ja startti suoritettiin kaksivaiheisesti. Ensin Audista lainattu sähköstartti käynnisti bensiinikäyttöisen apukoneen. Apukoneella sitten pyöräytettiin varsinainen dieselmylly tulille. Kaksitahtinen apukone piti sen verran kovaa meteliä, että autotallissa tarvittiin kuulosuojaimet. Varsinaisen dieselin käyntiääni oli sitten paljon inhimillisempi. Ohjaamo on karun yksinkertainen. Näkyvyys on ainakin parempi kuin koeajetuissa sotilasajoneuvoissa. Aseistusta ja panssarointiahan tässä ei ole. Kuomu tarjoaa suojaa korkeintaan sadetta ja ihmetteleviä katseita vastaan. Hallintalaitteena on käsikaasu, kytkinpoljin ja 2 vaihdetankoa, erikseen perusvaihteelle ja alennusvaihteistolle. Hydrauliikalle, telastolle ja nostolaitteelle on omat vipunsa, mutta niistä ei nyt tänään tarvinnut huolehtia. Varsinaista ohjaamista varten on 2 vedonvapautin sauvaa ja 2 jarrupoljinta, kummallekin telalle omansa. Vaihdelaatikko tässä on 7+1 ja 4-portainen alennusvaihteisto. Onneksi nyt koeajolla ei tarvinnut käydä ihan koko vaihdekaaviota läpi.
Perusvaihteet ovat niin pienellä välityksellä, että nyt kähtää kyllä liikkeelle vaikka 2 tai 3. Telaveran ohjastaminen poikkeaa hieman tavallisesta perheautosta. Kun halutaan kääntyä, niin vedetään sisäkaarteen puoleinen vedonvapautin taakse. Se nimensä mukaisesti vapauttaa sen puoleisesta telasta vedon, eli telaketju rullaa vapaalla. Vedonvapauttimen saa kätevästi lukittua taka-asentoon istumalla sen päälle. Seuraavaksi polkaistaan käännöksen puolesta jarrupoljinta, jolloin tela jarruttaa ja ajoneuvo kääntyy. Kun jarru vapautetaan, niin ajo oikeenee ja lopuksi vapautetaan vedonvapautin, eli kytketään telaketjuun taas veto päälle. Tässä taas huomaa asian, jonka opin, kun tehtiin panssarivaunun hinaaminen traktorilla videota. Telaketjuvehje rullaa eteenpäin likimain yhtä hyvin kuin rengasajoneuvo. Vasta toisen telaketjun aktiivinen jarruttaminen saa ajoneuvon kääntymään. Tuossa alta kuvatussa videokypissä näkee hyvin, miten telat suorittavat kääntymisen. Ei ole ihan loogisin ohjausmekanismi, mutta tällä pärjää, koska ajonopeus vastaa reipasta kävelyvauhtia. Vastaava polkimilla ja vivuilla tapahtuva ohjaus on ilmeisesti yleisesti käytössä myös länsimaisissa telatraktoreissa, eli alan ammattilaisille ihan peruskauraa. Mutta itseni kaltaiselle mukavuudenhaluiselle noviisille aika jänskittävä kokemus. Koeajo herätti tietenkin kysymyksen, että miksi ihmeessä opiskelijajärjestö omistaa telatraktorin. Vastaus oli aika ytimekäs, koska pystyy. Maailmassa ei ole varmaan monta opiskelijajärjestöä, joka voi kehua, että heillä olisi kiinnostavampi maskotti. Otaniemen koneinsinöörikilta valitsee vuosittain telajaoston, jonka tehtävä on operoida ja ylläpitää telaveraa. Yleinen mielipide tuntuu olevan, että yhteinen tekeminen ja teknisten taitojen kasvattaminen ovat telatraktorin tärkein käyttötarkoitus. Telaveran huoltoon, korjauksiin ja yleiseen ylläpitoon menee helposti satoja työtunteja vuodessa. Opiskelijatapahtumissa ajaminen on oikeastaan vain yhdessä tekemisen sivutuote. Oli kyllä kaikin puolin kiinnostava koeajo, vaikkei varsinainen sotilasajoneuvo olekaan. Tämä telatraktori on hyvin yksinkertaistettua tekniikkaa. Sen avulla on hieman helpompi hahmottaa telavehkeiden ohjausmekanismia. Panssarivaunussakin se kääntyminen tapahtuu samalla periaatteella. Yksi telaketju vetää ja toinen hidastaa. Länsikalustossa on ajajalla jopa ratti, mutta ratin kääntäminen ei käännä etupyöriä kuten henkilöautossa, vaan säätelee telojen pyörimisnopeuksia. Näitä yli 50-vuotiaita telatraktoreita on yllättävän paljon työkäytössä edelleen. Eivät välttämättä enää päivittäisessä työssä, mutta aina tuntuu ilmaantuvan tehtäviä, jossa vaatimaton työjuhta on omiaan. Suosittelen lämpimästi tutustumaan, jos jossakin tulee vastaan. Jos tämä nimenomainen telavera kiinnostaa, niin sitä voi pongata erilaisissa Otaniemen opiskelijatapahtumissa. Yksi näkyvimmistä on vuosittaiset uusien opiskelijoiden tervetuliaisjuhlat. Otaniemessä on perinteenä,
että aloittavien koneteekkari ja sähköteekkari opiskelijoiden välillä järjestetään ensin keskenäinen köydenvetokilpailu. Ensin mittelevät voimiaan keskenään, jonka jälkeen yhdistävät voimansa ja kisaavat telaveraa vastaan. Kiinnostavaa sinänsä, että ihmiset useammin voittavat, kun häviävät telatraktoria vastaan. Edellytyksenä on, että osallistujia on riittävästi, saavat jalkansa pitämään ja pystyvät yhteiseen rytmiin. Jos haluat koeajaa telaveran, niin riittää, että hankkiudut opiskelijaksi Aalto-yliopistoon Otaniemen energia- ja konetekniikan laitokselle ja liityt koneinsinöörikiltaan.